Naapuri. Ava se pöntön käsi. Mikä on tuo ääni? Kuka siellä puhuu? Ava nyt se pöntön käsi. Onko siellä joku? Mitä naapuri? Ei, kyllä mä nyt en kuulija. Ava nyt se pöntön käsi vaan. Mitä helvettiä? Sun pitää paskantaa hiljempaa. Sä paskanet aivan liian äänekkäästi, ymmärrätkö? Lopeta se paskan puhuminen. Joo, mut sun pitää paskantaa hiljempaa, niin kuuluu kaikki äänet tänne ja mua häirittee. Ää vittua. No ne tulee putkia pitkin tänne. Sä pierasit niin isosti. Opettelit piirastelee hiljempaa. Ja sitten kun se paska tipahtaa sinne pönttöön, niin se häirittee mua. Joo. Ei sulla ole laitettu vessapaperia muuten, kun näin jutellaan tässä. Kyllä, mulla on vessapaperia, mutta en minä sitä sinulle lainaa. Tässä saat.